Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Se on Mäntylä Jussi täällä äänessä ja se olisi tänään penkkipäivä, eikä rintapäivä. Ja tää on nyt mun tän uuden treenijakson toinen viikko menossa. Ja tänään mun tulee nyt ihan uusi liike, mitä mulla ei aikaisemmin ole ollut. Eli niin sanottu ritsapenkki, eli slingshotti painetaan tohon ja sieltä pitäisi katsoa, että mitä sieltä tulee. Mutta treenit on kulkenut hyvin viime aikoina. Hommat etenee just niin kuin pitää ja todennäköisesti, en oo ihan saletti vielä, mutta toukokuussa saattaa olla, että on seuraava voimanostokisa. Ja mä oon aika luottavaisin mielin siinä, että mä tuun pääsee sinne noin viiteen lähelle ainakin sitä 550, mutta saa nähdä. Kyykky on mennyt niin paljon eteenpäin, penkki on myös ja vielä veto siihen, niin eiköhän me se sieltä saada tehtyä, mutta treeniin on todella tyytyväinen tällä hetkellä ja siihen on nyt kovat odotukset ja penkki on kulkenut hyvin viime aikoina, penkki on nyt kiva tehdä. Ja mikä sen parempaa vielä, tänään on erittäin hyvä ilma, aurinko paistaa, kevät tulee pikkuhiljaa. Ja eiköhän se kesäkin sieltä sitten jossain vaiheessa tuu, niin pääsee sitten nauttimaan ihan kunnolla. Mutta lähdetään salille vähän katsoa, että miten se rauta tänään liikkuu. Ja jos on tuus mun kanavalla, niin harkitse ainakin kanavan tilaamista, niin saat aina ilmoituksen sit siitä, kun uusi video saapuu. Yksi asia, mitä on ollut tosi kova ikävä tässä, niin on toi fillarointi, että olisi kiva päästä pyöräilemään. Mut nyt kyllä näyttää siltä vahvasti, että lunta on vielä aika paljon ja vähän pakkastakin, niin siihen saattaa mennä vähän aikaa. Ja toinen on frisbee golf. Niistä kahta kun pääsee vielä tekemään, niin se olisi ihan kiva, mutta tällä hetkellä mennään nyt pelkällä puntilla ja kävelyllä. Se mun on vielä pakko sanoa nyt tähän ennen treeniä, että tästä tulee aivan helvetin hyvä treeni. Melkein kotta silman ritsa, semmonen tunne. Tää tassu nousi tänne. Älä välitäs, älä välitäs. Paina mua. Noni. Ei se kyllä. Ei, ei, ei. Nyt sitä kohdalla. Sinne. Jotkas pohtas vähän. Hyvät paita auki laskussa. Hyvät paita auki. Hyvä! Nyt mä tajusin. Ja ne pitää pitää ihan auki. Nyt se lähti.
se oli semmonen reeni se, eli niin kuin sanoin tossa ennen videoa, niin sitten tästä tulee hyvä treeni. Tuli kyllä hyvä treeni, mutta vähän se slingshotti homma nyt meni penki alle, koska en mä koskaan ottanut sillä, niin mä en saanut siitä oikeastaan mitään hyötyä. Pikkasen niissä viimeisissä nostoissa mä aloin vähän hiffaa sitä, mutta se oli vähän semmoista, että se tuntui niin kuin huonommalta kuin ilman sitä, eikä se niin pitäisi mennä. Että ton treenin idea on just se, että pystyy ottaa itselle vähän sitä isompaa rautaa, mutta taas yksi uusi asia, minkä voi opetella, ja toi tulee auttaa normipenkissä, kun siinä pitää keskittyä just niihin samoihin asioihin, mutta vielä niin kuin korostetummin, mitä penkissä, niin toi pitää vielä masteroida toi asia, et en sitä oikein ymmärrä, mutta yksi kiva juttu taas lisää tähän kavalkaadiin, että näin tää homma pysyy mun mielestä paljon mielenkiintoisempana, että tulee koko ajan kaikki uusia siistejä juttuja, mitä sä opit, niin se tavallaan lisää sitä mielenkiintoista koko aikani. Niin nyt on taas yksi uusi asia ja vähän pääsi jyvälle ja ensi kerralla se lähtee sieltä hyvin. Mutta nytten mä meen kävelylle, eli mun klassinen treenin jälkeinen noin tunnin mittainen kävely. Ja totta kai hyvä podcasti tonne kuulokkeisiin. Se auttaa vähän tuohon palautumiseen ja muutenkin niin kuin nostetaan fiilistä. Niin käydään kävelemässä vähän vielä ja sitten vielä himaan, niin kerron vielä tuosta personal training -hommasta, mihin on nyt lähdössä, niin kerron vähän siitä sitten enemmän tuossa myöhemmin. Loppui kamerasta akku eilen, kun oli siellä lenkillä ja yritin kuvaa sieltä pari klippiä, mutta jäin muutamaan klippiin nyt vaan sillä kertaa. Lupasin kertoa vähän tosta personal training -hommasta, mutta se vedään tää aamupala nyt ensin semmosella hienolla nopeutuksella, eli tehdään tähän semmonen timelapse. Eli munakas, kaurapuuro, kahvi, niin nopeutus lähtee NYT. Se oli siinä aamupalan vedetty naamari ja eli mä oon nyt aloittamassa 8. päivä huhtikuuta Trainer for You Finin kanssa yhteistyössä personal trainer -tutkinnon. Ja tää tutkinto on tällainen APT-tutkinto, eli niin sanottu auktorisoitu personal trainer -tutkinto. Ja sillä on aika korkeat standardit, jos on aika arvostettu koulutus ja mitä näitä eturivin suomalaisia personal trainerita, vaikka voisi pudottaa BT Vatasen tässä, niin hän on muun muassa käynyt kyseisen koulun. Niin sen aloitan nyt ensi kuussa ja pyrin kehittää itseäni sitä kautta lisää. Ja mun tavoite on ollut koko ajan, kun mä tätä somea teen, YouTube-videoita, Instagramia ja muuta, että jossain vaiheessa pystyisi myös niin kuin auttaa muita liikunnan pariin, eli ihan aloittelijoita, jos on jotain kysymyksiä niin kuin treeniuran alkuvaiheessa. Ja sitten semmoista niinku elämäntapan muutosta vähän, että pitäisi saada ruokavalio, liikuntaa taas takas elämää ja näin. Ja toki myös sitten, jos on vaikka vähän edistyneempi, mulla ei ole niinku silleen vielä mitään tiettyä. Ehkä eniten semmoiset kuntosalin harrastukseen tulevat on niinku se suurin varmasta salussa, mutta ei ole mitään semmoista tiettyä heti, että kaikki käy. Ei nyt ehkä kilpaurheilijoita tietenkään. Mutta semmoinen asia, mitä nyt on hautanut tässä monta vuotta oikeastaan, että jostain 2020 vuodesta asti mä rupesin miettimään, kun mä rupesin ekan kerran tekemään niin kuin Instagramiin treenin sisältöä ja tämmöistä, että jossain kohtaa se tulee väkisinkin eteen, että haluaa niin kuin ruveta tekemään sitten semmoista PT-hommaa, että se on vähän niin kuin tällainen kevyt yrittäjyys oman työn rinnalle, että se on niin kuin mulla siinä tavallaan tavoitteena, että mulla on mun päätyö edelleen ihan normaalisti, niin kuin aina ennenkin. Mutta sitten tavallaan siinä rinnalla, miten kerkeä tavallaan ihan miten itestä tuntuu hyvältä, niin tekee sitten vähän myös tuollaista niinku valmennusta, ohjausta netissä. Laittelee ohjelmia, ruokavalioita ja tuommoista. Et se on nyt niinku ollut pitkän tavoitteena haaveena, nyt se vihdoin toteutuu, pääsen sitä tekemään. Ja katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta
se nyt ainakin toteutetaan ja laitetaan vireille, että semmosia uusia tuulia nyt meikäläisellä ja otetaan huikka kahveita tähän väliin ja et se oli oikeastaan tämän videon nyt pääpointti toi homma, että ruvetaan PT-hommia tekemään sitten oman työn rinnalla, mutta ei mulla oikeastaan mitään muuta tässä vaiheessa. Eilen tosiaan illalla en enää halunnut kuvailla tai tehdä mitään, mieluummin nyt tässä seuraavan päivän aamulla hoidin tän. Mutta jos oot uus mun kanavalla, niin harkitse kanavan tilaamista. Muista tykätä videosta, laita kommenttia ja kaverille. Me nähdään taas seuraavalla kerralla. Se on morjessa.